X30 junioreiden alkuerä, toinen alkuerä. Valmistautuu. Jesse Hartonen lähtee paalulta. Jesse Saarinen siitä vierestä, että se on Jesse. Kamppailu tuo lähtö, lähdetään katsomaan uudestaan. Hetken kuluttua. Pyöritellään pari kertaa tuo lähtöjärjestys tuossa, ettei kenellekään jää epäselväksi. Ja näin, Jesse Hartonen, Jesse Saarinen eturiviin. Miko Mannila, Simeon Ketola, toinen rivi. Jimi Suomela, Santeri Hakala, kolmas rivi. Eemi Eepi, Mäkiuura ja Atte Haapala, neljäs rivi, viidenteen riviin. Onni Tuisku, Kasper Koreliin, kuudenteen riviin. Max Starikov, Veeti Väänänen. Seitsemänteen riviin Rasmus Pentti, Uuno Kolari, Miko Haaranen, Peetu Malmsted. Kahdeksanteen riviin, yhdeksänteen riviin Markus Hyökki, Viljami Pauna. Sitten Kimi Alanko, Johannes Kananen, kymmenenteen riviin. 11 rivi Joonata Jääskeväinen, Vili Nurmi, Valtteri Mäkelä ja Veikko Hannonen. 12 riviä, 13 riviin Jaakko Pihla ja Jami Mustonen, Oliver Kuuse, Kerttu Mäenpää. 14 riviin ja sitten 15 riviin vielä Mikael Kari, Leo Bruman ja Patricia Hovi sitten pääsee omaan riviinsä tuonne. Ja tällä järjestyksellä lähdetään ja niin kuin huomaatte, tuo lähtömeininki on vähän erilainen heillä. Siellä Hartonen kerää tuon porukan aika myöhään kasaan, nimittäin nyt sen olisi voinut kerätä kyllä vähän aikaisemmin, että täältä takaa tullaan vielä aika kovalla vauhdilla. Saadaanko se porukka kasaan ollenkaan sieltä vai? Ainakin siellä on sitten takana tulevilla, niin koneet käy kuumana ja nyt näyttää siltä, että ei kyllä tällä tavalla lähdetä. Sieltä mennään jo näyttämään niille, että nyt, hei kaverit, että eihän tää nyt ole. Et saatte te ajaa sitä rataa ympäri, mutta laitetaan ensiksi tämä alkuerä käyntiin ja niin ajetaan sit vasta. Useampi kierros tällaista lämmittelyä, niin se pistää miettimään tietysti varikolla, että tankkasinhan mä tarpeeksi sinne. Sinnehän pitää jäädä aina sitten polttoainetta tarpeeksi, että sitä voidaan tarvittaessa vaikka testata, ottaa ne polttoainenäytteet sieltä. No joo, se on aika helppo. Tuskin sellaista virhettä kukaan tekee, se on pikkujuttu, että onko siellä nyt. Nyt saa hakea muuten vielä paikkaa sieltä, niin kuin näette, että siellä moni auto tekee. Moni kuski etsii itselleen paikan. Sitten kun tullaan se punaiselle viivalle, niin punaisen viivan jälkeen sitä ei sitten enää saa hakea. Se on sitä ennen haettava. Ja näin hetken kuluttua tulee näkyviin se kuuluisa punainen viiva. Nyt on monta autoa nätisti tulossa. Kylläpä on hienon näköistä. Tahallaan kaverit monesti sopii etukäteen, että otetaan yksi ylimäinen lämmittely siihen ihan vaan. Nyt tullaan sieltä. Jesse. Hartonen. Saman tien joutuu ottamaan koukkaamaan oikealle, että saa pidettyä tämä kärkipaikkaa. Toinen Jesse jätetään nyt kolmanneksi. Toinen Jesse tippuu neljänneksi. Siellä Jesse. Jesse otti kärkipaikan, mutta toinen Jesse jätettiin sinne nyt kyllä. Saman tien lähdössä. Siellä on Hartonen johtauksen. Manila ja Ketola sitten toisena. Ja nyt siellä vaihtuu järjestys vähän kauempana. Me keskitytään tähän kärkeen. Sieltä tulee nimittäin Hartonen. Hartonen, Manila, Ketola. Onko niin, ettei tässä vaiheessa kukaan jäänyt radan varteen? Ainakin siltä näyttää. Ei tule, kohta saadaan tarkka järjestys koko porukan osalta. Ensimmäinen kierros ajettu. Jesse Hartonen, Miko Mannila, Jimi Suomela, Jesse Saarinen, Simeon Ketola, Santeri Hakala, Onni Tuisku, Max Starikov, Kasper Korelin, Veeti Väänänen, Emil Eepi Mäkiuur, Atte Haapala. Siinä tuota järjestystä. Jesse siis todellakin otti hyvän lähdön ja Jesse sitten taas jäi lähdössä. Puhutaan siis kahdesta eri Jessestä. Jesse Hartonen johtaa, Miko Mannila toinen, Jimi Suomela kolmas, Jesse Saarinen neljäntenä.
tällä hetkellä, mutta tuskinpa tuo Jesse Saarinen tuonne neljänneksi jää, jos se häneltä. Menkääpä nyt kysymään, niin ei varmana ole neljäntenä, kun tullaan maaliin, mutta toisaalta siellä on Simeon Ketola aivan tällä hetkellä Jesse Saarisen takapuskurissa kiinni. Mutta niin on Jessekin siinä antamassa tällä hetkellä, niin Jimi Suomelalle ja Jesse Saarinen siellä neljäntenä ajoi nopeamman kierrosaja. Ja silti se on Ketola, joka tekee sen liikkeen siellä. Jesse Saarinen, Simeon Ketola monemmat ottivat Jimi Suomelalta siitä ajopaikan itselleen. Jesse Hartonen, Miko Manila, Jesse Saarinen, Simeon Ketola näyttäisi olevan tällä hetkellä se järjestys, missä tullaan. Nyt se on sitten Mannilan ja Hartosen välinen asia, että mennäänkö kahdestaan karkuun vai otetaanko siitä sitten Jesse Saarinen mukaan. Ja Ketola mukaan vai mitä tehdään? Suomella Hakala, Tuisku, Stariko, Väänänen, Koreliin siinä tuo 10 kärki. Jesse Saarinen kolmantena ajoi nopeamman kierrossaan. Tarkoittaa sitä, että siinä Hartonen ja Mannila. Nyt herätkää tai olkaa valmiina. Sieltä on nimittäin Jesse-varoitus annettu. Hyvin toi Ketola pysyy myöskin tuo Jesse Saarisen vauhdissa loppujen lopuksi. Sieltä ne kuvissa just tällä hetkellä porhaltaa. Hartonen, Mannila, tuo kärkikaksikko, sitten pieni rako ja siihen sitten Saarinen, Ketola. Toisena parina ja sitten sen jälkeen sieltä tulee kolme kaveria. Hakala, Suomella, Tuisku. Ja sitten onkin jo pitkä ero. Starikov, Väänänen käyvät kovaa kamppailua siellä sitten vähän kauempana, mutta tällä hetkellä tosissaankin tuo Hartonen, Mannila aika rauhassa saavat mennä. Saarinen, Ketola ovat ilmeisesti päättäneet, että ajetaan sitten ensiksi Hartonen ja Mannila kiinni ja katsotaan sitten vasta mitä tehdään, mutta se sitten vasta tarkoittaa sitä, että on enää 2,5 minuuttia aikaa, eikä se on parempi olla kyllä pian ennemmin kuin myöhemmin. Suomen kieli on sitten hieno kikkailla. Mitäs tapahtui siellä? Ketola yhtäkkiä jäi selkeästikin. Onko Jesse Saarisella vauhti noin kohdallaan vai onko siellä vähän? Kyllä se on Jesse Saarinen, joka ajaa taas nopeamman kellosajan ja päättänyt, että hän tulee mukaan tuohon kolmen koplaan tuohon, että se on kohta taas Jesse Sämpylä valmiina siellä ja Miko Mannila siellä puristetaan kasaan väliin. Se on semmoinen hampurilainen. Minuutti 45 sekuntia jäljellä tätä toista alkuerää. Tässä haetaan hyvät paikat finaaliin. Laitetaan myöskin kaikki irtopisteet, mitä sieltä on otettavissa. Näinkö se on, että rauhassa vaan tässä järjestyksessä ajellaan? En jaksa oikein uskoa, että Hartonen, Mannila, Saarinen, Ketola on se järjestys loppujen lopuksi. Kyllä siellä jotain hämmennystä vielä tulee. Ja onko se ensimmäisenä Manninen, joka lähtee hämmentämään? Katsokaa, nimittäin nyt tullaan aivan kiinni. Niin kiinni, että mistäs tämä tuli yhtäkkiä?
ja niin kiinni, että se on seuraava mutka, niin siinä on melkein pakko tulla oikealta ohi. No sen verran jotenkin pääsi taas tuossa karkuun Jesse Hartonen edessä, että ei sieltä, sitä painetaan vaan. Kattokaapa minkälainen nippu on nyt kasassa, kun tullaan tähän sieltä. Niin kuin sanoin, en uskonut, että enkä. Kyllä. Miko Mannila vetää tällä hetkellä punaisessa kypärässä letkaa. Ja sitten siinä on Jesse nippu kasassa. Ja sitten Ketola, joka ajoi juuri nopeamman kierrosajana siinä neljäntenä. Nyt on tiukka vääntö. Siellä on viimeisen kierroksen taulu valmiina tulo. Tervetulleeksi toivottaa tämän nelikon, joka tästä kääntyy juuri nyt pääsuoralle. Tätä kamppailua ei ole vielä käyty. Se on ihan varma juttu. Käydäänkö se seuraavassa tiukassa oikealle kääntyvässä mutkassa loppuun vai sitten vasta sen jälkeisessä vasemmalle kääntyvässä se selviää. Nyt sieltä haetaan, nimittäin sisälle tulee Jessen ohi. Sitten sieltä tulee Ketola Jessen ohi. Ensiksi olet tokana ja yhtäkkiä oletkin neljäntenä. Se on juuri sellaista tämä karting. Sen tiedän, että Mannilla ei ole mitään hätää, jos hän pitää. Hän voi keskittyä. Kukaan ei häntä uhkaa enää. Siellä on nimittäin Jesse Simeon, jotka ajavat sen kilpailun sitten tuosta kakkos-, kolmos- ja nelospaikasta. Tai oikeastaan ajoivat, nimittäin nyt ollaan ruutulipulle. Ja mitään ei enää muuteta järjestyksessä. Mannila, Saarinen, Ketola, Hartonen, Jesse lopulta jätetään siinä neljänneksi. Sitten Santeri Hakala, Jimi Suomela, Onni Tuisku, Veeti Väänänen, Emil Eepi, Mäki Uuro, Kasper Korelin, Atte Haapala, Max Tarikov, Rasmus Pentti, Uno Kolari, Markus Hyökki, Viljami Pauna, Miko Haaranen, Kimi Alanko, Joonatan Jääskeläinen, Peetu Malmsted, Vili Nurmi, Jaakko Pihla ja Johannes Kananen, Valtteri Mäkelä, Jami Mustonen, Mikael Kari, Leo Bruman, Kerttu Mäkipää, Oliver Kuuse, Veikko Hannonen. Siinä on tuota listaa loppuun asti, mutta Mannila veti itselleen tämän alkuerän.